Teillä on molemmilla tullut burnout, mulle ei vielä, mutta se on sitten se luotio eessä vielä mulle. Me ollaan Justimus Komedian ryhmä ja tultiin vähän kertoon meidän uuden sarjan Kuuma peruna taustoista, tekemisprosessista ja sen semmoisesta. Sarjan idea lähti siitä varmaan, että haluttiin tehdä duon jälkeen jotakin muuta niin kuin tässä välissä kuin jotain jatkuvajuonista komediasarjaa. Haluttiin palata vähän sketsien pariin, mitä ollaan tehty YouTubessa jo pitkään. Tuntui hauskalta kirjoittaa sketsejä pitkästä aikaa ja sitten oli myös hauskaa tehdä ensimmäistä kertaa vähän tällaisia niin kuin tietyllä tavalla yhteiskunnallisempia aiheita, joissa on niin kuin joku vähän niin kuin sanoma taustalla ja jotka käsittelee vähän sitten semmoisia, no nimensä mukaisesti kuumia perunoita, vähän ehkä kiusaannuttavia aiheita tai semmoisia, jotka saattaa monelle aiheuttaa semmoisia tuntemuksia, että ei viiti oikein niistä puhua normaalisti. Joo, mutta varmaan pää syy, miksi tämä tehtiin, oli, että haluttiin tehdä pitkästä aikaa vaan niin kuin taas sketsejä. Just näin. Kirjoittaminen oli siinä mielessä uudenlaista, että meidän täytyy vähän niin kuin ensin kaivaa asioita, jotka on meille jotenkin tabumaisia, tai ei välttämättä meille, mutta ainakin yhteiskunnallisesti. Mm. Että tavallaan täytyy tehdä silleen taustatyötä ja tutkimustyötä. Kyllä, joo. Sitten vaati ehkä hieman sellaista lämmittelyä myös se, että pitkästä aikaa kirjoitti sketsejä, että me oltiin kirjoitettu tässä sitä edeltävät pari vuotta tai kolme vuotta duoa, mikä oli tosi erilaista, kun se konsepti on ihan erilainen kirjoittaa jatkuvaa juonista komediaa. Niin nyt sitten pitkästä aikaa sketsejä kun tehtiin, niin mulla ainakin vaati semmoisen pienen lämmittelyn siinä alkuun. Oli aika hiasta alkuun. Mulla se vaati aika tosi ison verryttelyn siihen alkuun, että se lähti kulkemaan. Mutta mulla se vaati burnouti. Mä en kirjoittanut yhtäkkiä sketsiä. Tai jos se siis läppäikäs. Siis joo. Joo. Silti en kirjoittanut yhtäkkiä. Joskus ne vaatii burniksenkin. Totta. Katsottaisiko meidän oman mummon kanssa vaikka tää mummolasketsi, missä puhutaan vanhusten ja seksielämästä? Ootko sinä päässyt peräkonttia rassammo? Siihenhän sitä öljyä tarvii. Niin, musta tuntuu ainakin omalta kohdalta, että vanhemmat ja isovanhemmat on nähnyt niin kuin joka aikea ja aika paljon pahempaakin varmasti. Niin ei mua henkilökohtaisesti silleen jännitä. En mä ehkä samassa tilassa haluaisi olla silleen katsomassa sitä sketsiä, että se voisi olla ehkä vähän kiusallista, mutta... Niin. Mä luulen, että ne kuitenkin supporttaa. Joo, en mä haluaisi mun mummon tai papankaan kahtoa kyllä sitä sketsiä. Mm. Niin. Mut kyllä mä sen kanssa on sinut, että kyllä ne vanhatkin panee. Ja ne panee oikein kunnolla. Vuosi niillä on kato pitempi kokemus, niin ne panee lujemmin. On se nykynuoriso on mennyt kummalliseksi. 3 vuotta seurustelu, ehkä on vielä nussinut. Nyt tää menee tosi ällättäväksi. Mennään seuraavaan. Siitä voidaan tehdä ihan oma jakso sitten. Tosi monessa näissä sketsissä on silleen itselle samaistumispintaa, että on joko niin kuin ollut siinä kiusaantujan roolissa tai sitten ehkä tavallaan jopa siinä toisessa roolissa. Et esimerkiksi toi Tulin autolla -sketsi, joka käsittelee käytännössä absolutismia tai juomatta olemista bileissä, niin... Ethän sen autolla on voinut tulla. Tero elähättelee, ei tarkoita vielä mitään. Siinä mä oon ollut tavallaan molemmissa rooleissa. Koska mä tunnistan tilanteen, että sä tuut johonkin juhliin, mutta sä oot tullut vaikka just autolla tän illan tai on alkoholitonta kaljaa, niin tietyt henkilöt saattaa olla vähän silleen, okei, että sä, joo, niin sä et juo tänään. Niin mitä et juo? Että maitoako vai mehuako vai vettekö vai? Täällä on aika vitusti nestettä täällä talossa, jos on tarkettaa, kiitos. Siis alkoholia en juo tänään ollenkaan. Tai silleen vähän tunnistaa sen, että... Et siinä on niinku vähän sille harmillinen tekijä, että aissa, että ei pidetäkään tänään sitten ihan niin hauskaa. Yksi, mistä mä halusin tehdä nimenomaan sen takia, että mulla löytyy nuoruudesta siitä omaa kokemusta, mutta sitten se on myös asia, mistä ei puhuta tarpeeksi, on nuorten miesten suorituspaineet sängyssä. No niin, sinne se käsikin on menneet paijaa alla ja silti ei seiso. Mulla on niin se death grip. Mitäs mä vaan keskeytetään? Mutta luuleekohan Julia, että mä en tykkää siitä? Mulla se ei nyt johtunut siitä, että mä olisin kattonut niin paljon HC-pornoa. Mutta suorituspaineita kuitenkin löytyi, etenkin nuorempana. Ja siksi musta oli tosi tärkeä aihe. Ja halusin tehdä siitä nimenomaan siksi sketsin, että löytyy nuoruusvuosilta kokemuksia siitä. Hyvä, hyvä! Pilla yllästä painetta! Possu vs. koira on siinä mielessä itselle semmonen
tai halusin käsitellä sitä siksi, koska itsekin olen jotenkin alkanut miettimään niin kuin eettistä puolta tuossa lihansyönnissä, ja sitten meillähän on semmoinen tietynlainen yhteiskunnallinen sokea piste, että ajatellaan, että possun syöminen on ihan normaali arkipäivää, mutta sitten jos täytyisi syödä koira, niin sitä ihan hirveästi kauhisteltaisiin, että ei kai nyt. Eikö tämä halua kuin miljonääriksi? Ei. Tää haluatko lemmikiksi vai teuraksi? Ukko Freedom käsittelee niinku tuollaista toksista maskuliinisuutta. Meitä valkoisia heteromiehiä on sorrettu tässä yhteiskunnassa vuosisatojen ajan! Ja musta oli tosi siistiä tehdä siksi se, koska meillä on mun mielestä aika paljon nuorta miespuolista yleisöä ympäri Suomea, niin kuin maakunnissa ja kaikkialla, missä saattaa olla vielä silleen ajatus, että jos jostakin tuntuu, että kynnet näyttäisi hyvältä vaikka lakahtuna, niin sehän on silleen, että mitä helvettiä monelle tai pelottaa tehdä. Ja nämä on tämmöisiä niin kuin tosi outoja, vanhoja yhteiskunnallisia niin kuin normeja. Niin musta oli siistiä käsitellä sitä, koska siinä musta tuntuu, että on mahdollisuus oikeasti vaikuttaa positiivisesti jotenkin ihmisten niin kuin näkökulmaan. Että tämmöinen niin kuin äijäily tai ehkä semmoinen niin kuin portinvartiointi ja gatekeeping äijäilyn perusteella on niin kuin turhaa. En mä sano, että maskuliinisuus olisi mitään vikkaa. Mm. Kukaan ei ole poistamassa teiltä teidän maskuliinisuutta. Kukaan ei ole kieltämässä sitä, mutta kaikki saa olla semmoisia kuin haluaa. Kyllä. Se on se pointti. Sitten siellä on kyllä sitten myös tämä ensitreffit, että tämä kakkasketsi, ja siinä ei ole ihan hirveän tämmöistä niinku painavaa sanomaa, mutta sekin on hauska. Onko se omakohtaisesta kokemuksesta? Se ei ollutkaan mun puhelin. Mulla meni jalkapönttö. Nyt mä oon jumissa. Sun kirjoittama. No kyllähän se nyt on. Tai siis okay. Kyllähän nyt tuommoista suhteen alussa jännittää, ei sitä kukaan voi kieltää, mutta ellei ole tosi kypsä. Miten niin suhteen alussa? Yksi ketsi vielä, josta haluan aiheen puolesta ainakin nostaa esille, on nimenomaan tämä yhteiskuntaterapeuttina. Tääkään ei toimi. Mielenterveysasiat ei ole koskaan turhan paljon puhuttuja tässä niin kuin vallitsevassa keskustelussa. Ja se on tärkeä aihe aina nostaa. Mä oon nyt lueteltu jo yli puolet näistä sketseistä. Niin. Taisi tulla aika lailla kaikki. Loput pitää kahtua itse. Kyllä. Jos joku hahmo pitäisi valita näistä sketseistä ja sille tehdä koko pitkä leffa, niin kyllä se olisi varmaan Ykä Ukko Freedomista. Arvaa, ketkä saa mennä raskaan työpäivän jälkeen, kenenkään ilivelemättä kuumaan vaahtokylpyyn, jossa iho oikein pehmenne ja ressi lievittu ja paska työpäivä unohtuu. No naiset ja metamalle tietenkin. Se voisi aluksi olla semmoinen niin kuin paska, mutta sitten se voisi kasvaa niin kuin, ja oppia ihmisenä. Ja ehkä se voisi tehdä musiikaaliksi. Jep. Ei minun vahtivuorolla! Siis mua on tosi vaikea saada komedian keinoin nauraa ääneen. Mä en naura, kun mä katson muiden juttuja, enkä mä naura, kun mä katson meidän juttuja kauhean usein. Mutta mä en ollut kuvauspäivänä paikalla ja mä näin vaan suoraa eka ykkösversio siitä Ukko Freedomista. Mä en siis tiennyt, mitä odottaa, kun mä näin sen Ykän. Ja mä nauroin siinä niin kuin ääneen monta kertaa, kun mä katsoin sitä sun ykäilyä. Ykäily on, se on yllättävän raskasta henkisesti tommoseen sketsiin ja lääkkeet. Sinne pitää vähän... Varmaan niin... myös fyysisesti, kun sä olit niin naamupunaisena, kun sä huusit siinä. Jep. Nyt kun käsitellään yhteiskunnallisia aiheita, niin varmasti mielipiteitähän sitten myös on tavallaan enemmän. Niin kuin sketsiä aiheesta, niin jännittääkö vastaanotto? No mä oikeastaan melkein mehustelen ja ehkä jopa haluaisinkin, että herättäisi jotain pientä keskustelua. Ja mua ei myöskään haittaa se, että joku ei niin kuin dikkaa samalla tavalla kuin esim. Duo. Eikä silleen sen takia myöskään jännitä, että tässä pitkälti ollaan kaikissa sketsissä niin kuin hyvisten puolella. Että, että jos mietitään vaikka niin kuin ihmisarvokysymyksiä, niin nehän ei ole mielipidekysymyksiä siinä mielessä, että siitä tavallaan on vain yksi oikea mielipide, kun puhutaan ihmisoikeuskysymyksistä. Mutta saattaisi olla joku vähemmän vakava sketsi olla, josta sitten saakin olla eri mieltä. Jos ajattelet noin huoneen sketsejä, niin vika on sussa ennen kaikkea. Siitä ei ole keskusteluakka. Ei meis. Pöhölä. Nyt justi mun suutta.